got one good UMP. They've got 1,000. We don't even know if Makarov's intel's any good. Price? Price? The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Good time to take inventory. Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission. But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare, they will remember us for this. Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight. We will kill him. Tämän erittäin omituisen puheen jälkeen, mitä Captain Price tuossa äsken selvitteli, niin mennään pelin toiseksi viimeiseen kenttään. Jossain käy tässä Interventioni, eli tää ensimmäinen multiplayerin sniperi. Se on sinulla varustettuna ja sitten Vektori ilmeisesti sinulla ja Akok-tähtyvillä, joka on aika pirsestä. Tässä kentässä löytyy 4 enemy-intelliä. Jota, mä en kyllä nyt ihan heti muista, että missä ne olisi ollut, mutta eiköhän tässä kumminkin kenttäaika jostain löydy. Palaan taas tähän viimeiseen aiheeseen, että on tullut kauheilla ja palautetta, mitä peliin seuraavaksi pelailla, vai aloitanko yhtään mitään, niin ainakaan sit Metrosta mä en nyt mitään tee. Mä en ikinä ole testannut sitä, koska tietenkään mä en ole ostanut sitä vielä, jos edes ostan. Se on vähän Falloutin tyyppinen peli, ainakin trailerien puolelta. Niitten tuota... Näitten... Voi vittu. Olis pitänyt keskittyä vähän pelaamiseen enemmän. Niin, se on vähän Falloutin tyyliin peli, ainakin näistä Let's Play-videoista, mitä mä oon tuolla YouTubesta katsellut, niin... Ei oikein mene mun jakeluun, koska kumminkin oman kanavan teema on skifi-pelit ja tämmöiset fantasiapelit, niin... Se ei oikein käy päinsä. Muuten kyllä varmaan tekisin, mutta eiköhän noita pelaajia muutenkin tuolla, tai suomalaisia pelaajia löydy, jotka niistä tekee. Itse asiassa löytyykin yksi suomalainen siitä jo teki. Joten katsokaa hänen videoitaan. Tää on muuten aika jäätävä hieno kohta, kun mennään tätä kallioseinämää pitkin kavereitten pää päälle. Juurikin näin, vähän jarrutelle. Ja sitten... Bye bye. Kierros silmät kääntyy päässä. Noin. Sleep well. Let's go. Nyt otetaan Vektori esiin. Tää on kyllä ihan kauhee Akoksaitelle. Täältä ei ainakaan vielä mitään enemmintee löytynyt. Patrol coming our way. Go left, quickly. Täältäkään löydy mitään. Butcher 7, Oxide, we've lost contact with Disciple 5. Probably just the sandstorm that's rolling in. Siinä on Shepardin miehi ilmeisesti. Koska on amerikkalaisia. Muutenhan ne jankkaa sotaan Venäjä. Harapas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 
Good night. Siitä löytyy peli ensimmäinen, tai pelin. Aina mä sanon peli, kun kentän ensimmäinen mittelin. En ihan kyllä muistanut tuota äskeistä, mutta onneksi löytyy. Vähän tämmöistä telttityyppiä tehtävää teki alussa, mutta kuten näistä aikaisemmista kentistä on näyttänyt, niin se stelttaaminen loppuu sitten loppupäässä. Ihan kun noi omat ei olisi tietysti huomannut tuolle, että fihu. No.
Ehkä ne olis niin kaukaa silti. No joo, olin. Silti ihme kun ei huomannut, että kaveri ei kuole ja se rappuisi. No, ei se mitään. Vähän jäätävää muutenkin näiden Shepardien miehen olemus. Captain Price is the man. Vanha suukoksu on muuten aika vikkelä ja no, se on sotasankari se. Oi niin, tästä tulee ensimmäinen mähinä kohta. No. No. Näin ei tätä kenttää kannata pelata kumpikaan. Mä en pitää koukkas itselleen nadeen ja tapoisin heittelyyn. No, ei se mitään. Se oli pikkuvirhe. Niitä aina sattuu. Välillä joskus. Hyvä kun ootte lasertähtäimet. Itse asiassa otetaan noin Night Visionit käyttöön. Näkee paremmin ainakin... No. Itse asiassa ei näe. Peittää vaan näkyvyyttä entisestä. Eiköhän ihan tälleen päästä kumminkin läpi. Tuolla näkyy. Target neutralized. Tulee vielä lisää targetteja neutralized, kun niitä tulee muuten pikkusen. Ennen kuin mennään tästä punaisesta paikasta pois, niin ilmeisesti... Oliko täällä seuraava enemmän? Tossa joo, okei. Okay. Se on 42 ja niitä on edelleen 2 tässä kentässä, jotka tulee löytymään kyllä suht helposti. Hetkinen, joo, kyllä mä suunnilleen muistettavissa. Tää pystyy mennä tämänkin kohan Riosiltilla vaan ota käteen ja... Älä tähtää kumminkaan vihuja päin, ota tähtää niinku tää instructioni tai muutenkin ohjeet sanoi, että... Niinku sais lisää coveria siitä, kun se tähtää niinku tälleen. Miestä päin tai vihojen yksiköt päin, niin se ei kumminkaan suojaa sun jalka aivan täysin. Joten parempi vaihtoehto melkein on se, että siellä kattelet niinku puolivalossa alaspäin. Tää on yksi tämän kentän hankalimmista kohdista. Check your fire. No en mä ainakaan sinua aamulla. Tossa olisi ollut vaihtoehto äsken ottaa Light Machine Gun MK4 ilmeisesti, joka olisi ollut aivan helkutin hyvä vaihtoehto tähänkin paikkaan. Se on yksi lempi Light Machine Gun koko pelissä. Itse asiassa näytetään, miten se ammutaan. Se on ihan hauska vehe. Aa, toi Price ilmeisesti otti. Eikö tossa se on? Niin. Tämä on ihan hauska vehe. Kuuluu ihan kuin olisi silu koko ajan kiinni tässä aseessa. Vihu jostain. Ai. Tossa on yksi. Hei, loppas liikkuvia kävely. Miinuspuoli se, että mulla ei oo mitään saittia tässä, koska mä rautatähtää millä oikein läpi näet tässä pelissä. Siellä on yksi. Se kuoli nopeasti. Siellä takaa, niin härin tuskin näkyy. Ai, se olikin riotti. No, katos ilmeisesti. Niin olikin. Mutta ei kuulostakin ihan siltä, että kaverilla on joku silu kiirtänyt. Se kuulostaa ihan semmoiselta pehmeältä. Kiva pyssy. Hauska ase. Noho, se oli oma. Ja tää paljon omi joku yksi vaan. Mikäs tossa on maassa äsken? No, siinä on kauhea weapon cache. Mulla on CR ja löytyy. Mikä mun kakkosa se oikein? Oli tässä niin paljon. Senkin voisi vaihtaa itse tohon. Tämä on täysin automaattihaulikko tämä AA. Ja se kyllä noin äkäisestä ammu kyllä multiplayerissa. Ei tullut saveä kyllä äsken, mutta ihan sama. En oottanut, että toi shotgun ampuu noin äkäisestä sentään. Koska multiplayerissa ampuu kumminkin automaattisesti, mutta ei kumpikaan silleen, että se tuota... Tyhjentää lippaa sekunnissa. Mieluummin semmonen dup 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 dup. Tässä vetää trrrr. Jep. Pikkusen äkäisestä ampuu tässä yksin pelissä. Target at 12 o'clock. Oliks toi joka ampui noin äkäisestä? Ja pienet pahoittelut
kommentointin laadusta, koska nyt on vähän semmonen nuhane olo, niin ei tätä juttua niin hyvin luonnistu kumminkaan suusta. Mutta siitä huolimatta mä haluan tämän pelin läpi, niin vaikka väkisin sitten viedään. Koska tää on todellakin toiks viimein kenttä, eikä tätä paljon enää jäljellä ole, niin... Ja tästä tulee ilmeisesti semmonen termaali kohta, jossa olisi hyvä ottaa termaaliase käyttö. Nyt varmaan huomaa, että siinä on monen monta smukea eessä, niin... Grenade boom! Se myy nyt ihan vitulleen, kun kuukkasi ihan ohi.